Niin, alaks mä nyt kertoa vai? Ne jänikset oli ollut oikeastaan ongelma alusta lähtien. Tai siitä on pitkä aika, 10 vuotta, en mä ihan niinku muista miten se sit niinku meni. Mä näin, mitä tapahtui. Mä näin sen kani, jänis. Jänis tappoi mun vanhemmat. Kysyttiin, että kuuleeko mä ääniä silloin, kun mä oon yksin kotona. Kuka ei pelännyt, kuka ei uskonut mua. Mut siellä ruumishuoneella niin mä näin sen jäljen mun isän kaulalla. Niin kuin se olisi tehty taltalla. Tai talttahampailla. Onhan se traagista, mitä tapahtui sille pariskunnalle. En aio vastata tällaisiin kysymyksiin ollenkaan. No mitä sä luulet? Tyttö Parka rupesi hourailemaan, keksimään selityksiä vanhempiensa kuolemalle. Mä kävin myös uudestaan tosiaan siellä pellolla myrkyttämässä sen, mutta jänis on fiksumpi. Tietää kyllä, että rikospaikalle ei saa palata. Mä melkein jo luovutinkin, mutta sitten se ilmestyi mun huoneeseen. Jänis ilmestyi mun huoneeseen. Mä en ollut väärässä. Ja että se, mitä mä näin, on totta. Mulla oli siis semmoinen kamera. Kuvasin sillä ihan kaiken. Mä kuvasin kaiken, mitä mä näin. Sitten oli myös semmoinen yksi juoppo, semmoinen vanha metsästäjä. Ja kun se kuuli, että mä teen tätä tutkimusta, niin se otti muhun yhteyttä. Ja okei, kyläläiset kyllä sanoivat, että se on vaan semmoinen ihan hullu, että se on kuulemma tappanut omat koiransa ja kaikkia kukkonsa tai mitä liian. Se oli se hetki, että joku uskoi mua. Meistä tuli vähän niin kuin ystäviä. Sitten tää juoppa sai tämmöisen idean. Siitä se alamäki sitten vähän niin kuin lähti. Sitten mä näin, miten syvä se kaninkolo oli. Mut sitten mä tajusin, että siinähän mulla on todiste. Kani, joka murhaa metsästäjän. Mikä villipeto videolla oleva olento on? Susi, karhu, ihminen. Paras teoria oli se, että se oli ehkä vaan kenties joku mustenläiskä siinä kameran linssissä. Kaikki puhui siitä, kaikki spekuloi sitä, mutta kukaan ei pelännyt sitä, kukaan ei. Ihminen ei usko sitä, mitä se ei näe. Niin siksi mä aloin näyttäytyä ihmisille siinä mun asussa. Ja sitten tuli se pappi. Sen tytön, naisen, pakanallisten hourailujen pitäisi jo riittää. Ei Aatami luopunut yhdestä kylkiluustaan vain, että naiset voisivat hourailla ympäriinsä pelottelemassa viattomia ihmisiä. Aamen. Mä päätin näyttää sille jotain pelottavaa. Mä poltin sen koko kirkon. Ja tietenkin koko kylä heräsi ja lähti mun perään. Sellainen iso ihmisen kokoinen jänis juoksemassa kokonaista kylää karkuun. Jotenkin vaikka mä tiesin, että mulle varmaan käy samalla tavalla kuin niille käy, jos tää kylä saa mut kiinni, niin jotenkin mä olin vaan niin onnellinen. Vihdoin mua uskottais. Ja mä tiesin, että mä saan sen vihdoin kiinni. Mut sit sä sait mut kiinni.